No siis tutkijana mua ajaa eniten uteliaisuus. Eli mulla on palava halu tietää, mitä siellä aivoissa patologisesti tapahtuu MS-taudin eri vaiheissa. Ja erityisesti progressiivisessa taudissa, eli siinä pidemmälle edenneessä MS-taudissa, me vielä hyvin huonosti tiedetään tarkemmin niitä aivopatologian mekanismeja. Ja nimenomaan me pystytään nyt meidän näillä uusilla tutkimusvälineillä, eli PET-kuvauksella, valottamaan tätä patologiaa. Ja mitä paremmin me tunnetaan ne mekanismit, mitä siellä aivoissa tapahtuu, sitä paremmin me myös pystytään kehittämään lääkkeitä tähän tautimuotoon, mihin ei nykypäivänä ole olemassa hyviä lääkkeitä. Eli MS-taudin alkuvaiheessahan me pystytään tosi hyvin sitä tulehdusta hillitsemään tehokkailla tulehdukseen vaikuttavilla lääkkeillä, mutta siihen myöhäisempään tautiin, missä on nimenomaan nämä neurodegeneratiiviset prosessit aivoissa vallalla, niin siihen vaiheeseen meillä ei ole lääkkeitä. Ja nyt tämän PET-kuvauksen avulla me pystytään nimenomaan sieltä aivoista mittaamaan näiden mikrogliasolujen aktivaatiota, kuinka paljon siellä on näitä haitallisia aivojen omia tulehdussoluja, mikrogliasoluja, jotka on myötävaikuttamassa tähän hermosolutuhon kehittymiseen. Ja tällä hetkellä tutkimushypoteesina on, että jos me pystytään vähentämään tätä mikrogliaaktiivisuutta, niin se on hyödyllistä potilaille, se hidastaa taudin etenemistä, se hidastaa hermosolutuhoa. Ja se on kyllä yksi tutkimuksen tämmöinen suola myöskin, että sulla on tämä tutkimushypoteesi ja sitten sä teet nämä studit ja sitten jos se hypoteesi osoittautuu oikeaksi, niin se on niinku yksi semmoisia tutkijan huippuhetkiä. Ja varsinkin, jos sitä kautta vielä saadaan niinku apua näille meidän potilaille, joita tällä hetkellä ei kovin hyvin pystytä lääkkeellisesti auttamaan. Meidän tutkimustyö keskittyy aivosairauksien neuropelkään selvittelyyn. Eli me pyritään selvittämään, että mistä mikäkin neurologinen tai psykiatrinen oire saa alkunsa. Ja tämä tarjoaa sitten mahdollisuuksia siihen, että voidaan miettiä, että miten sitä kyseistä oiretta voitaisiin hoitaa. Meidän tutkimusryhmä tutkii hyvin laajasti eri aivosairauksia, mutta me ollaan erityisen kiinnostuneita neurologisista liikehäiriösairauksista, kuten Parkinsonin tauti, dystonia, papinasairaudet. Ja se, minkä takia me ollaan kiinnostuttu näistä sairauksista, on se, että ne on hyvin monimutkaisia sairauksia. Niiden neurobiologiset mekanismit on vielä puutteellisesti ymmärrettyjä. Ja ne aiheuttaa hyvin erinäköisiä oireita, niin liikkeen ongelmia kuin sitten myös psykiatrisia oireita. Ja näiden alkuperän selvitteleminen on yksi meidän tutkimustyön keskiä. Mun tutkimustavoitteena on nimenomaan parantaa neurologisten potilaiden diagnostiikkaa ja hoitoa, ja tässä tapauksessa nimenomaan liikehäiriöpotilaiden, kuten Parkinsonin tautiin sairastavien potilaiden hoito. Yksi keskeinen tutkimusväline, mitä me käytetään, on itse asiassa tässä takana oleva tällainen isotooppikamera, mitä käytetään sekä kliinisessä diagnostiikassa tässä sairaalassa, eli kun tehdään Parkinsonin taudin diagnostiikkaa, niin ihmiset laitetaan tällaiseen kameraan ja katsotaan aivojen välittäjänetoimintaa. Mutta sitten tätä samaa kameraa me käytämme sitten tässä tutkimuksessa ja tutkitaan tietysti sairaita ihmisiä, mutta myöskin terveitä ja sitten erilaisia riippuvuuksista kärsiviä henkilöitä, niin kuin esimerkiksi peliriippuvaisia me ollaan nyt kuvattu tällä kameralla paljon viime aikoina. No se, mistä on kysymys, tämä kamera pystyy kuvaamaan ikään kuin aivojen toimintaa elokuvana, että meillä on paljon tällaisia aivojen rakenteellisia kuvantamisvälineitä, niin kuin magneettikuvaus tai viipalekuvaus, missä nähdään hyvin tarkasti aivojen rakenne, mutta tämä kamera, kuten PET-kamera, on sellainen, että tässä nähdään ikään kuin tunnin ajan, miten aivot toimivat ja mikä on aivojen välittäjäaine määrä. Ja tietyissä taudeissa, tietyissä riippuvuuksissa, niin välittäjäainetasoissa tapahtuu muutoksia. Ja tämä voisi olla tällainen hoidollinen kohde tietysti myöskin, että vaikuttaa näihin välittäjäainemääriin ja kohteisiin aivoissa. Tämä aivot ja mieli käsite on hyvin tällainen
keskeinen tässä tutkimuksen kentässä, koska me tutkitaan tällaisia ilmiöitä niin kuin riippuvuuksissa, jossa on paljon tällaista muutakin kuin, niin kuin orgaanista tai biologista asiaa, vaan erilaisia tällaisia mieltymyksiä ja koko elämän kirjo. Eli sillä tavalla tämä on semmoinen asia, mikä huomioidaan nykyisessä aivotutkimuksessa onneksi aiempaa paremmin. Ja nythän meillä on täällä Turussa tällainen Turku Brain and Mind Center, joka nimenomaan on rakennettu tämän idean ympärille. Eli tässä on tällaista monitieteellistä osaamista ja ymmärrystä näistä asioista.